Heippa ystävät ja pelivatkain vatkaa Atari 2600 maailmassa. Ja tällä kertaa meillä on pelinä Q-Bert, Q-Bertti. Alkujaan kulikkopeli, arcade-peli vuodelta 1982, Gottliebin tekemä teos ja ilmeisesti Gottliebin ainoa hitti. Kulikkopeli myi yli 25 000 arcade-kabinettia. Oli niin suosittu, että siitä tehtiin myös hyvin paljon kotiversioita, eli käytännössä kaikille sen ajan kotimikroille ja laitteille. Tämä Atari 2600-versio on vähemmän yllättäen niistä rumin, mutta tämä kuitenkin säilyttää sen alkuperäisen pelin lumoon varsin yllättävän hyvin. Onhan etenkin arcade-versio verrattuna tämä on yksinkertaistettu ja ruma. Samoin 64-versio on verrattuna yksinkertaistettu ja ruma ja vähän värinen. Mutta täytyy ihailla, miten tässä esimerkiksi tämä pyramidi. Täällä on tällainen ylöspäin kapeneva pyramidi on saatu Atari 2600 toteutettua. Ja miten täällä tuommoiset mörrispraitit mennä vipeltä. Näytetään vähän sen, kuinka tämä peli toimii. Mistä on siis kyse? Q-Bert on tämmönen mukava lystikäs kaveri, joka pomppii tuolla ja... Oi. Pomppii ja pitää aina jokaisesta pyramidista saada maalattua joka ikinen laatta toisen väriseksi, jolloin päässä saadaan palkinto, eli päästään seuraavaan kenttään. Siellähän menee noita mönkiäisiä, jotka haluavat mielellään estää ja häiritä Q-Bertia saavuttamasta hänen elämänsä suurinta tavoitetta. Ja sitten tuolla on tommoset hissit sivussa, jolla pääsee... jolla pääsee ylös. Mutta hissit ovat kertakäyttöisiä. Mutta näin, ja jälleen on kenttä putsattu. Itselleni tämä peli tuli aikoinaan vastaan totta kai vähemmän yllättäen Turbo Tape-piraattiversiona. Eikä minulla sitten tietenkään ollut mitään aavistusta, että tämä on joku että onko tämä joku tämmönen suosittu mainioiden hitti. Päästinkö me oikein loopiin tässä? Taidettiin päästä. Nyt pitäisi päästä tuonne. Yes! Ja näin hämäsin hirviötä. Ja kuten näette, niin pelattavuus on hyvin yksinkertaista, mutta tämä on erittäin miellyttävä, koukuttava, hassu peli. Ja kuten huomaatte, kun Q-Bertille käy huonosti, niin hän kiroilee, tulee tuhmia sanoja suusta. Kolikkopelissä Q-Bert puhuu. En muista, puhuuko muissa konsoliversioissa tai 64-versiossa, mutta sieltä tulee semmoista todella mainiota. Älä mölöä. Ei voi sanoa, että olisi älykääpiö älä mölöä, mutta jotain kuitenkin. Ja nyt ollaan jo sen verran pidemmällä, että nyt täytyy kaikki nämä laatat värjätä parin kertaan. Oh no. Ne muuttavat aina värinsä eri tavoin, kun ne hyppää. Tämähän onkin nyt haastavaa. Ei sentään, pitää vaan hyppiä tarpeeksi monta kertaa. En ehtinyt. Mutta, kuten näette, myös Atari 2600-versiossa erittäin viehättävä, erittäin mainio. Ja kun pelaatte jotain isompia versioita, jopa sitä arcade-versiota, niin koette tämän vielä hauskempana ja hienompana version. Ja tietenkin kai Q-Bert itse on tunnistettavampi. Samoin kaikki noin monsterit ovat tunnistettavampia, mutta pelattavuus on aika lailla sama. Ja se on kerrassaan mainiota, miten hienosti tämäkin versio on kyetty tälle surkealle matopurkkilaatikolle
kääntämään ja rakentamaan. Ei ole ihan turha kooderi ollut tämänkään tekijä. Mä suosittelen tosiaan etsimään vaikka sen kuusdempan version, tai onhan tämä kai pleikkari kolmoselle, neloselle, jne. Erilaisena emulaatioversioina ja mille tahansa vanhalle koneelle, niin kyllä löytyy virallinen Qbert, tai kyllä löytyy jokin klooni. Ja kaksi pelikin löytyy, mutta vuorottain. Jos olette katsoneet elokuvia tässä joskus viimeisten vuosikymmenten aikana, niin Qberthan löytyy muun muassa Räyhäralfeista, eli Wreck-It-Ralphista, ja myös Pixels-leffasta. Ja Pixelsissähän Qbert on hyvin sympaattinen, hyvin kiva otus, jos nyt oikein muistan. Aivan niin kuin näissä alkuperäisissä vanhoissa peleissä, ehkä vähän paha sananen, mutta hirmu hauskan oloinen, hauskan näköinen pikkuveijari. Ja ehkä se on osa syy, minkä takia Qbertista tykätään edelleenkin. Tai miksi minä tykkään Qbertista edelleenkin. Koska hän on sympaattinen kaveri ja hänellä on hyvin omalaisensa oma pieni peli. Jatko-osista en nyt osaa sanoa, mutta onhan tästä kaiken näköisiä remakejä olemassa. On paranneltu, on käsikonsoliversioita, on joku Qbert's Cubes, joka on tehty, millekä se nyt onkaan, jollekin oudolle laitteelle. No, ColecoVisionille 2600 ainakin ilmeisesti kolikkopeli aikoinaan. 64-sellekin tätä tehtiin, ja tästä Qbert's Cubesta löytyy pelattava kehitysversio, jota ei koskaan julkaistu, mutta kuitenkin. Joo, no okei, kyllähän tälle on tehty tosi paljon jatko-osia, mutta eivät ne tälle alkuperäiselle, upealle, ihanalle, pikkuiselle, ei kun anteeksi, isoiselle pelille pärjää. Joten sellaista. Qbert, Atari 2600, alkujaan kolikkopeli ja käännetty aivan maailman kaikille sen aikaiselle 8-bittiselle koneelle ja aivan loistava peli edelleenkin ja aivan taatusti erittäin viihdyttävää pelattavaa vaikkapa lasten kanssa kokeiltuna. On niin selkeä, hauska, mukava, söpö peli ja tuskinpa ne lapset tuosta puhekuplakiroilustakaan kauheasti ymmärtävät tai suuttuvat, ennevät sitten rupea piirtelemään veikeitä kuvioita. Ja semmonen, kuin Qbert. Hei, mutta tällä kertaa helikopteri ja pelivatkain kiittävät ja poistuvat. Moi moi!